Ja yhdellä kädellä annoisiko se Henriksson ota sitä sieltä käsiin sitä purkkista. En mä kehtaa ottanut oikeallakaan. No niin. Ei sillä ole mitään väliä, kun ei ne tartu sinne, siis ne taikinat sinne. Hyvä. Erittäin hyvä idea. Älkääkä tuhlatko kaikki sitä jauhoa. Tervittä ei tarvii olla sen kovin paljon, mutta tulee ihan piiriset. Niin tulee. Hei. Moi man. Mitä? Ota nyt se kuva, jos et tuolta tajota. Tää olisi todella aika niin koko päivän unnailla. Lex. Jälleen video. Arkku. Leipä tässä nyt vähän epätasaisempaa akkuun. Kuinka paljon te onnistutte laittamaan näitä jauhoja tänne pöydälle? 5 3. Ai, näin, 300 ympäri.